Videospace-kanavalla harvoin puhutaan kotimaista filmeistä, mutta kun puhutaan, niin puhutaan sitten kunnolla. Nimittäin Häijyt 2 arvostelu tulee tuossa perjantaina sitten. Ja sitä ennen tulee tuolla Tampereen pressinäytöksessä kuvattu Aleksi Mäkelä ja Markus Selin haastattelu keskiviikkona. Mutta tänään me puhumme tästä ensimmäisestä ja alkuperäisestä Häijyt-elokuvasta, minkä varmasti kaikki on nähnyt. Morjesta Apassi. Moro. No niin. Oli hauska nähdä pitkästä aikaa tää klassikkoelokuva, yksi muistettavimmista Suomi-elokuvista. Mä väitän, että tää on niinku semmoisen niinku vanhan ajan ja modernin ajan niinku taitoksen ehkä se kaikista merkittävin ja klassisen elokuva. Joo. Mulla on jostain syystä ollut sillä lailla, että siis mä en oo nähnyt tätä Häijyt ensimmäistä elokuvaa muuta kuin silloin, kun se on ollut uusi, niin kuin 99 vuonna. Ja tässä kun ennen kuin alettiin katselemaan, niin alettiin miettiä, että hei jumalauta, niin kuin, siis Häijyistä on 26 vuotta. Joo, siis mihin vittuun se aikaa. Voisi niin aina miettiä, että joo, no Häijyt on näitä uusia filmejä. Joo, mutta että kun puhutaan modernista suomalaisesta elokuvasta ja semmoista, niin aina mä mainitsen nämä Häijyt ja vittu kun ottaakin huomioon, että se on 25 vuotta välissä, 26. Mutta niin kuin, ihan oikein mitä sanoit, että niin voisi sanoa, että niin kun 99 tää on tullut, niin tää oli sen verran iso menestys ja iso juttu ja tämmönen niin kansallinen tapahtuma niin sanottu, jos voi niin sanoa, että niin kun, tää periaatteessa on semmoinen airue siitä, niin kuin vedenjakaja siinä, että kun tuli niin kun, sitä ennen niin voisi sanoa, että suomalaiset, ainakin menestyksekkäät elokuvat on ollut melkein aina sotaelokuvia tai tämmöisiä puskafarsseja tyyliin Uuno tai Vääpelin Körmä, mutta tämä niin oli semmoinen, niin tämä oli hirveä menestys ja niin todisti sen, että Suomessa voi olla muutakin kuin, ja sitten semmoinen niin nykyaikaan sijoittuva elokuva. Tämähän on siis 99 vuoteen sijoittuva, niin kuin, siis sen aikaiseen nykyaikaan sijoittuva elokuva, että ei ole mitenkään sidoksissa mihinkään tiettyyn aikakauteen. Joo. Ja siis tässä vielä, kun tähän tuli ensiltaan tammikuussa, niin se oli jo helmikuussa se oli jo saavuttanut sen 200 000, joka kertoo sitten niinku, että se on niinku, nyt oli niinku ihan kunnon potti. Kyllä. Ihan vitusti jengi käynyt katsomassa. Joo, ja tämähän jotenkin osui ehkä siihen oikeaan aikaan. Niin siis sillä lailla, että okei, no tämähän on sijoittuu niinku Pohjanmaalle sitten. Muistaaksä sä, mikä sen paikan nimi oli tässä? No mutta kuitenkin. No kuitenkin siis tää 2 jätkää pääsee pois linnasta. Joo. Ne on niinku kakarana ryöstänyt kolmikko. 3 kaveria, Heikki, Antti ja mikä se oli se yksi vielä? Antti, Jussi. Niin 3 kaverusta he ryöstää pankin ja sitten 2 niistä jää kiinni ja yksi vapautuu. Joo, tai siis yksi jää ulos sieltä ja hänestä tulee poliisi. Niin, hänestä tulee sitten poliisi ja nämä sitten näytetään, kun näitä menee takaisin sille omille kotikonnuille. 5 vuotta about mennä. Ja sitten pitäisi jollain tavalla alkaa elää ja rahaa saamaan, niin oikeat työt ei maistu, joten aletaan myymään pimeätä viinaa. Kyllä, joo. Ja eihän nekään sitten mene putkeen, ei sitten vittu millään. Joo. Siis niin kun, mähän muistin, että tässä oli jotenkin hirveän ollut keskiössä tämä niin pankkiryöstöraha, mutta ei se oikeastaan ole. Että se on niin ihan backstorya tässä, vaan tässä niin kun, seurataan tämän 2 kaveruksen edesottamuksia, kuinka ne on vähän niin kuin, ehkä pudonnut kärrystä, että kun on alkanut olemaan vähän tämmöinen uusi aika tässä, niin ihmiset on ehkä vähän niin kuin liikkunut eteenpäin, mutta ne on ne viimeiset häijyt siellä, joka räyhää ja juo viinaa. Ja kaikki ratkaistaan väkivallalla. Kaikki ratkaistaan väkivallalla ja uhkailulla ja heti se romppainee siinä, kun ne epäilee, että se on pöllinyt ne rahat, kun se näki se, että ne jemmas, niin ne polttaa sen navetaan siinä. Se on hauska rooli, mennä Oiva Lohtander esittää sen. Se Oiva Lohtander on aina ollut mulle semmoinen niin kuin hassujen hahmojen mies, vaikka se Raidissa olikin tosi uskottava kaveri. Joo. Ja tässä on muitakin hauskoja tämmöisiä, ei varsinaisesti komediahahmoja, mutta siis semmoisia niinku tragikoomisia hahmoja on paljon tässä elokuvassa. Siis esimerkiksi Hissu Hietanen, Hietalahti vai mikä se Hissu, niin se näyttelee sitä satanan grillimyyjää siinä. Siis tässä sä löydät todella paljon tuttuja kasvoja tästä elokuvasta, kun alat katselemaan. Ja voi sanoa, että mä en löydä näyttelystä yhtä ainuttakaan heikkoa lenkkiä. Tämä on tosi uskottava tarina ja mun lempirooli hahmo on tässä tää
Kari Väänäsen esittämä Joo, poliisihahmo. siis se, mikä tulee sieltä Joo. Vaasasta, mistä Joo, tulee. se, niin niin, tulee se on ylipuolisi niin. Niin. siellä. Että. Joo, siis niinku yleensä on, niinku voi olla monesti, ainakin siis sen takia on yksi suuri syy, minkä takia mä en kauhean usein katso suomalaisia elokuvia, kun monesti, varsinkin niinku näissä vanhemmissa, saattaa olla, että ne näyttelijäsuoritukset on tosi semmoisia niinku teatraalisia. Joo, niin. Mutta tässä mun mielestä ei ole semmoista ongelmaa. Tässä on jotenkin ymmärretty, mä en tiedä, onko Aleksi Mäkelä ohjaaja onnistunut sen tekemään, vai onko se ollut jo käsikirjoituksessa sisäänrakennettu, vai onko siellä tuottaja ollut takana, Selini, että on määrännyt, että nyt tehdään siis semmoista niinku aidon tuntusta. Ja varsinkin täytyy sanoa, että Samuli Edelman on tässä ihan sika hyvä. On piereskelevä iso poika, ja iso siis kiukutteleva karhu. Joo, siis lapsellinen äijä, mutta se, mun mielestä on hyvin tulkittu hahmo. Siis se on kuitenkin, mä uskon, että semmoinen henkilö voisi oikeasti olla olemassa. Missään vaiheessa se ei ole niinku semmoinen sarjakuvamainen tekijä. Joo, todellakin ton tyyppisiä ihmisiä tavannutkin, että voin ihan helposti yhtyä, että tämmöisiä ihmisiä on oikeasti olemassa. Joo, ja sitten niinku, siis sillä on myös niinku, tässä on liikuttavia kohtauksia, varsinkin ei nyt viitti, jos siellä nyt sattuu olemaan joku, niin, joka ei ole nähnyt. Joku, joka on asunut tynnyrissä ikänsä eikä ole nähnyt tätä, niin lopussa varsinkin niinku, tulee tämmöinen justiin niinku, hyvin niinku, liikuttava kohtaus ja pistää oikein, niinku, siis mun mielestä se olisi oikein niinku masterclass niinku, tässä näyttelyssä sitten. Niinku, joo, ja siis tässä on parikin. Niin. Mun mielestä se Kytän kuolema oli mun mielestä väärin. Se oli Jussilta vitun paskatemppu. Se olisi pitänyt, koska se Kyttä oli oikeasti niitä harvoja, joka oli niiden puolella ja se yritti järkevästi sen tilanteen hoitaa. Ja toinen oli sitten niiden sen pikkuveljen kuolema, että kun ne meni myymään viinaa sinne. Joo. Se Kytän tappo on ehkä vähän sellainen, siis siinä ei mitään järkeä. Niin. Mutta silti se tekee se. Niin. Mutta näin se oikeasti menee näissä. Tämmöisten kavereiden keskuudessa saattaa tapahtua. Asioita vaan tapahtuu ihan vaan sen takia, että on niin vitu äkkipikäsi. Ja kyllähän se on monta kertaa niinku perätty siinä, että niinku tää Jussi, eikö se ollut Jussi? Joo, Jussi Murikka. Niin, Jussi, joka on niinku hyvin tämmönen äkkipikainen, eikä ajattele niinku yhtään mitään, vaan tekee. Niin, ja se niin kuin esimerkiksi se, kun ne meni syömään siinä alkupuolessa. Että ne vaan, nyt me mennään just sinne syömään. Ei ne ajatellut yhtään, että mitä niin kuin saattaisi tästä seurata. Ja joukkotappeluhan sieltä tuli ja sitten ensimmäisen kerran Kyttien kanssa tekemisiin taas vankila vuosien jälkeen. Joo. Ja toinen, mitä mä haluaisin sanoa, niin tätä elokuvaa, kuvausta etenkin ja maisemaa alleviivaa todella hyvät musiikit. Kalle Chydenius. Ja sitten täytyy sanoa, että mihinkään muuhun leffaan mä en saa niinku täydellisimmän sopimaan Eppu Normaalia ja Kolmatta naista. Mä vihaan kyseisiä bändejä niinku ihan vitusti, mutta tässä niinku fucking ei. Niinku mihinkään ei sopii parhaiten. Mulla on ihan sama juttu. Siis semmonen asia, mikä mulla on päällimmäisen mieltä. Ei vittu, se soi koko ajan Eput, mutta ei nyt oikeesti kauheasti siinä ole. Eikä se nyt mua niinku vituttanut tällään, mutta sä oot ihan oikeassa. Mä oon täsmälleen samaa mieltä, että niinku mä en käyttäisi näitä muuten tässä, mutta tähän ne sopii justiin Pohjanmaalle. Kyllä. Juntti Einari meininkiin, niin siihen se sopii todella hyvin. Sanoitko sä sinä, kun sä katsoit, niin, että tää on Yleisradiolla ollut niin kun, se on ollut niinku, vähän niin kuin remake tästä. Niin, siis oliko se 72 vuoden Häjys-niminen sarja. Niin siinähän se isäpappa, sitä isäpappa-karhua hän esittää sitten sen. Mä muistan sen näyttelijän nimeä. Mä en ole ikinä nähnyt tätä. Mutta hän näyttelee toista niistä. Isotalo Anttia jompaa kumpaa. Joo, siis mä en todellakaan nähnyt sitä. Mä en osaa sanoa, onko näillä mitään samankaltaisuuksia. En ole minäkään. Mä ainoastaan sen, että kaksiosainen se on. No jos siellä on joku katsomassa nähnyt tämän, niin sanokaa siihen kuule kommentteihin, että onko tämä niinku suoraan remake vai niinku vaan nimen puolesta niinku samanlainen. Niin. Sitten, joo. Ja niin kuin sanoit, niin siis musiikit sopii tosi hyvin ja tällainen, tämä on niin vitun suomalainen elokuva kuin voi olla. Että niin ton parempaa, jos sun pitäisi jollekin ulkomaalaisille esitellä suomalainen elokuva, mikä näyttää suomalaiselle, kuulostaa suomalaiselta, niin vittu häijyt. Niin, siis se on niinku suomalaista mentaliteettia, siis semmoinen, mikä ei kerro sodasta. Kyllä. Aina tarvii olla vittu sota. Joo, no se me just käytiin läpi, että vittu kun sitä ennen niin katsotuimmat leffat oli sota tai uuno. Ja
nää nyt ei välttämättä varsinkaan Uuno kerro niinku suomalaista mentaliteetista. Okei, kävi siinä välissä joku satana vääpelikörmykin kokeilemassa, mutta ne oli ihan samaa porukkaa. Puska farssi. Tämä on sentään oikea elokuva, helvetti sentään. Joo. Mun täytyy, mä en ole kaikkia Aleksi Mäkinän elokuvia nähnyt, mutta siis no mä tykkään kyllä tosi paljon Romanovin kivestä, ei siinä mitään, mutta tossa on vähän semmoista niinku... tää on vähän tämmönen amerikkalaistyylinen action-seikkailu. Niin, ja se on, täytyy muistaa, että se on indie-leffa. Että se maksoi tasan 1 000 000 markkaa. SPD-tuottaja ei tykännyt lopputuloksesta, mutta siis tää on niinku oikea elokuva. Siis tää on vähän niinku tämmönen pastissi amerikkalaiselle toimintaelokuvalle, mutta tää on sentään niinku, vähän niinku originaali tarina kyllä siitä. Ja tää on ihan, siis tykkäsin tästä enemmän mitä mä ajattelin. Kyllä se oli siis, mähän keksin, ensinnäkin tää on ihan vitu hyvin kuvattu. Tässä on osattu käyttää sitä niitä lakeuksia, mitä niinku Pohjanmaalta löytyy. Että hienoja maisemia ja sitten mun mielestä se, kun ne meni ekan kerran sinne grillikiskalle just, että sillä oli vitusti sitä porukkaa, ne rynni niiden läpi ja alkoi kyselemään, missä paikalliset. Helvetin hienosti kuvattu. Ja mulla ei ole siis näyttelysuoritukset ihan ensiluokkaa ja etenkin musiikit oli. Se missä se huuliharppu alkaa pauhaa, niin joo, kyllä se niinku sopii tosi hyvin siihen. Niinku. No olisiko tässä mitään valittamisen aihetta? Niinku, kyllähän tässä niinku... No olisi ollut enemmän actionia. No olisi joo, ja sitten niinku, olisihan näitä voinut, sanotaan näin, että kyllä se lopussa se alkoi vähän, se oli vähän liian pikasta se Juha Veijosen esittämä hahmon niin kuin NS niin kuin moraalipaniikki, niin sanotusti. Se alkoi muuttaa niin kuin suuntansa tosi nopeasti. Sanotaan näin, että sitä olisi ehkä niin kuin voinut ehkä dramaturgisesti saada ehkä enemmän irti, tiedätkö? Niin, jos multa pitäisi kysyä niin kuin top 5 parasta suomalaista elokuvaa, niin tämä menee ihan helposti sinne. Kyllä, se varmaan mukana olisi munkin listalla kyllä. Sitten. Että, no. Mä laittaisin, toinen mikä olisi ihan 100 varmasti siinä listalla, olisi ollut toi sanos ne, Neitoperho. Saakeli, sen on nähnyt, niin kuin se on niin tyyliin niin kuin 1 000 000 vuotta sitten nähnyt. Muolperin Tuntematon sotilas, listalla. Niin kuin... Mutta siis niin kuin, tämä menee siihen, se kyllä kertoo kyllä nyt jotain. Että kyllä se niin kertoo. Koska Suomessa oikeasti tehdään ihan hyviä elokuvia, vaikka mä sanon, niin kuin, että on niin kuin valtaosa on paskaa. Niin kuin mä en ole suomalaisten elokuvien ystävä, niin kuin en millään saralla. Mutta sitten se hyvä on oikeasti vitun hyvää. Ja niin Häijyt on malli esimerkki siitä. Ja muutenkin 99 vuosi suomalaisilla elokuvilla oli ihan järjetön. Rukajärven tie, sitten tää pitkä kuuma kesä. Joo. Että niinku, siinä on niinku, ja miten hienosti Häijyt pärjäs siinä kaiken kesken. Että niinku, kyllä tässä lukee tässä DVDkin takakannesta 330 000 katsojaa sai. Että niinku ei yhtään pöljempi suoritus sitten. Hei, tiedätkö mikä mun ykkönen kotimaista? Nisa Mäkisen Yön saalista. Mä arvasin joku semmoinen. Tai sitten se löylyä. Pirtua. No niin, hei sen muuten vähän se sijoittuu samoihin pirtubisneksiin, mitä näilläkin oli. Tässä oli muuten siisti toi. Mä tykkäsin sitä kyläyhteisön kohtauksesta, kun ne jätkät lähti kiristämään rahaa ja sitten ne pääsi, ne kyläjunti päätti niin lyödä hyntyt yhteen ja pistikin noita kunnolla kuonoon. Niin. Joo, näinhän ilmeisesti oikeasti on tapahtunut. Joo, siis mä voin kertoa yhdestä toisesta paikkakunnasta, missä muutama mustalainen saa ihan kunnolla kuononsa, eräs Hartola-niminen paikka. Niin mä en ala yksityiskohtiin meneen, koska sitten mä en halua, että mulle tulee mitään vaikeuksia. Joo. Mutta hei, arvosanoja tiskiin. 4,5 tähteä. Okei. Tää on todella vahva näyttö. Niin vittu, jos tulee ulkomailta vieraita, niin mä näytän tän ja näytän. Joo. Tässä on paras suomalainen elokuva. Joo. Solid suomalainen elokuva, se varmaan on käynyt tässä jo meidän jutusta ilmi, mutta mä annan 4 tähteä. Mun mielestä 4 sharp, että niinku tämmönen, pitää varmaan vähän useamminkin katsoa tää sitten. Nyt vähän tämmönen fobia on selätetty nyt sitten, että liikaa eppuja ja liian tämmönen niinku junttimainen, mutta siis tää on junttimainen, mutta toimii silti hyvin. Joo, te pitäisi löytää se Blu-ray. Tosin se on kyllä kiven alla. Että... Se on harvinainen kyllä se Blu-ray. Joo, mutta kyllä mä nyt ihan avoimen mielin lähden sitä etsimään. Häijyt 2 on tulossa nyt ensi iltaa ja
Mun on vaikea kuvitella, että miten häijyt tästä nyt jatkuu sitten. Että vittu, niin hyvin tää tarinan kaari loppuu siinä. Siis tässä on yksi parhaita loppuja Suomi-elokuvan historiassa ikinä. Mitä vittua, miten se yhtäkkiä jatkuu sitten siitä, mutta se me nähdään sitten, että hei, se voi olla mitä vaan. Okei, mä en kyllä mitenkään oleta, että se on näin hyvä kuin tää. Mun on vaikea nähdä, että tämmönen vähän uudelleen lämmitelty olisi parempi tai yltäisi edes vähänkään sinne päin. Mutta toivottavasti olen väärässä, näin, mä toivon sitä vilpittömästi. Miksi just Häijyt 2? Niin, miksi just näin? Miksi Häijyt 2? Mikä tää on on? Mutta hei, se me näemme juurikin tuolta pikaa sitten seuraavassa jaksossa. Pysy kanavalla ja kommentoi, jos tuli jotain asioita siinä. No niin, se on moro.